katsoo uusinta videoa. Meikäläinen on Ape ja nyt me kuvataan YouTube-video YZ300 Enska-pyörästä. Mä lupautun siis Snapchatin puolella kuvaa semmosen video. Kaikki mun somet tulee tähän, menkää seuraa. Jos et tilaa mun kanavaa, pistä se heti tilaukseen, jos kiinnostaa moottoriajoneuvoiset videot. Ja ei kai siinä. Tässähän se komeistelee. Se on tosiaan 2008 vuosimalli Yamaha YZ rakennettu täysveriseksi Enska-kilpapyöräksi. Voisi sanoa jopa, että se olisi YZ300X. Siinä on toimivat valot, tulee suoraan staattorilta virta. Se on 300-kuutioinen Big-Bore jenkkien valmistama sylinteri, jos se nyt ihan väärässä ollut, ja joku enduro-soveltumampi putki, en ole ihan varma onko vakioputki vai ei, tai edellisen omistaman täysin rakentama pyörä. Mä olen sitä itse vähän ehostanut ja yhdessä videossa tulee sitten erikseen sitä räppäilyvideoa, mitä tähän pyörään mä oon tehnyt. Pinnapillit mä asensin siihen ja pientä fiksiä ja puunia on tehnyt. Kameramani voi tulla tänne kuvaamaan vähän. Tosiaan tässä on Makuran nestekytki jälkiasennettu. On herkku ja toimii. Tuo huomattavaa ajettavuus, parempi ajettavuus on huomattavasti kuin sillä vakio vaijerikytkimellä. Ja täältä kun kuvaa tätä moottorihuonetta, niin siellä näkyykin, että on sininen sylinteri ja vähän isomman kokoinen sylinteri siinä. Ja se olisi se nyt tarkkaa muista, niin oliko se 325 kuutioa vai 300 kuutioa kumminkin. Ja eroa tässä pyörässä, kaksipuokki on, niin se on vähän vääntävämpi ja siinä on vähän enemmän möykkyä alakierroksilla, että kyllä se niinku kevyesti täälläkin maastossa niinku kulkee. Ja siinä on Enska takakumi laitettu, onko se 18 vanne vai pelkkä kumi, en ole nyt ihan 100 varma, mutta kumminkin. Ja hyvä peli ajaa ja tää kyseinen yksilö on myyty, tää on varattu jo, mä myyn sen tällä viikolla. Nyt on keskiviikko, kun tätä videoa kuvataan, ja perjantai uusi omistaja pääsee sitten tämän pyörän puikkoihin. Ja jos joku kysyy, että onko tämmöistä pyörää järkevää ruveta rakentaa, jos lompakko kestää, niin joo. Mutta jos vähänkään epäilet, niin ei. Mutta se kaksipuokki, perinteinen kaksipuokki pienillä piristysosilla. Lyöt Makuran nestekytkimen ja valollisen staattori ja valot. Tässä on toimiva takavalokin, toimii jarrulla. Ja tämmöttiis. Ei kai tässä mitään erikoisempaa. Tää on 158 tuntia ajettu, rempattu 38 tuntia koko moottori, millä on myös laitettu toi sylinteri ja koko alusta. Kaikki on tehty TTM Factory tekemät keula ja takapää ja sitten itse laitettu jäykemmät etujouset tonne sisälle ja semmottiis. Mun tarkoitus oli rakentaa tästä täysverinen supermoto-kikkailupyörä. Tulinkin toisiin tuumiin, koska on vähän säilytysongelmia talven myötä, niin joutui sitten myydä pois, niin sai hyvän hinnan tästä ja menee hyvälle omistajalle, niin mikäs siinä. Ja mitään valittamista ei oikein ole ollut. Se on täysvärinen kilpapyörä, niin kyllä se kerkee ja ennättää, jos osaa ajaa. Ei kai siinä. Tuossa kohta ottaa vähän soundcheckia ja sen sellaista, että miten se perkaa. Juu, elikkäs vielä näistä mitä tähän on laitettu tähän ossaan, tähän pyörään, niin tähän on laitettu paremmat siniset jalkatapit, Trailtechin jalka ja sitten täällä on pohjapanssari ja tää vähän heiluu. Mä en ole ihan varma, onko sitä itse tehty vai onko sitä joku laatu. Ja mitäs muuta tähän on tehty? Jotain pientä tämmöstä bling blingiä täällä on ja semmoista, mutta täysin muuten melkein vakiopeli. On täällä Radical NK, en ole ihan varma onko se Radical NK tanko, mutta tää on oikeasti aika hyvä tää tanko. Tää edellinen omistaja, joka tätä pyörää mun myi, niin sanoi, että se estää värinää ja tärinää käsissä ja tää pyörä ei tosiaan tärise hirveästi, vaikka ajaisi hiakalla tai soralla tai missä vaan, niin ei tärise. Ja
On täällä jotain muutakin pientä bling blingiä täällä toisella puolella. Täällä on tämmönen sininen tämä polkki, mikä toi on jarrusylinterin toi pidike, ja sit se suojaa tätä jarrulevyä tuolta, kuten näkyy, niin se on vähän ottanut osumaa tuolta, kun tää on ollut kunnon enska-kilpakäytös tää pyörä edellisellä omistajalla, ja en ole varma, onko ollut sitäkin edellisellä omistajalla kilpakäytös, mutta täällä on päitsiä ajettu ja kuulemma voitettukin on, ja sen sellaista, ei kai siinä. Kai siinä suurin piirtein kaikki oli. Vähän jotkut sanat meni tuossa aikaisemmassa klipissä sekaisin, mutta eipä sillä niin väliä ole. Kyllä näistä ketä ymmärtää näistä pyöristä, niin kyllä ne ymmärtää, mutta tuus kuvat tänne. Sitä mä miettisin, tää pyörä enemmän tutkisin, kun tää haettiin ja tälleen, niin miettisin, että mikä tämä on. Et jos joku tietää mikä tää on, niin mikä tää on? Onko tää joku pakoauko säätöjuttu vai mikä se on? Että tosta mä miettisin. Ja on täällä vähän sinistä, jotain letkuukin laitettu tänne. Näkyykö se tuossa? Menee tuo jäähyttäjältä toi letku ja sillattiin. Kai tässä nyt kaikki oli silleen suurin piirtein, mitä tähän pyörään on tehty ja semmottiin. Tietty täällä on valoillekin vielä erillinen säätö. Tästä saa lyhyet, niin kuin on nyt päällä, pois ja pitkät vielä päällä. Ja sit kun se ottaa pois, niin jarruvalokin sammuu. Et toi on ihan näppärä keksintö ja näkee pimeälläkin ajaa. Yllättävän hyvät valot tässä. Mä en ole ihan varma, että onko tähän joku parempi poltinkin laitettu tonne. Se näkyy. Niin kyllä tuolla näkee tuolla valolla, että se on niinku oikeasti aika hyvä. Parempi kuin useimmissa mopoissa. Ja jopa ehkä kotari, ainakin piikkisen valoon verrattuna. Tuo polttimo tietty saa varmaan niihinkin vaihettua, mutta tota poltit mä suosittelen. Mä en ole ihan varma mikä se on, mutta kyllä se löytää. Toi menee jatkoon ainakin ja semmottiis, mutta eipä tässä mitään. Lähdetään kohta vedättää. Vielä noista rattaista, niin takana on 50 piikkinen ja oliks edes 13, jos mä en ihan väärin muista, mutta 13 tai 14 piikkinen on edes. Ei se kauhean kovaa kulje, et tää menee jotain 100-130, et jotain sitä paikkeilla, mut eipä sen tarvi sen kovempaa kulkeekaan, et se on ihan sopiva vauhti ja silleen. Ei kai siinä. Lähdetään vähän kojottaa miten se kulkee. Otetaan tuossa vähän GoPro-klippiäkin jossain vaiheessa ja sen sellaista. Ja potta laitettu päähän ja lähdetään vähän testailemaan. Otetaan pientä soundcheckia tässä. Ja tässä on puristuksia perus 2-puokkiin verrattuna huomattavasti enemmän, että tässä saa niinku oikeesti olla jo vähän voimaa, kun tätä polkaisee.
No joo. Otetaan parit vedätyspätkät tässä tiellä, niin näkee, että miten se keulii. On se raskasta ajaa. Täällä on kauhea helle ja mulla ei ole edes ajovarusteja päällä. Mä viittin ajaa ihan täysin, ettei satuu mitään. Mulla on ihan jäätävää hiki. Tää pyöräkin käy ties kuikkuumaa. Täällä on varmaan 25 astetta ainakin. Ja tätä pyörää on kumminkin semiraskas viiät tossa metässäkin. Ja kuvasin pientä GoPro-klippiä tossa, niin kuumaa touhuu. Kyllä aika raskas laji on tietenkin, mutta kuntohan tässä kohenee, kun tälleen ajaa suht kovaa, niin ei kai siinä kuvata vielä parit pätkät tossa ja se video varmaan alkaa olla siinä, kun aika kuuma täällä alkaa tulee, niin ei pysty oikein kuvaamaan mitään silleen, että ei kai siinä jatketaan vielä.
on kova laji. Eiköhän tämä video ala ole tässä tältä osin. Hiki on ainakin ja kuumaa ja pyöräkään kuumaa ja kaikki. Että paras olla ihan kohtuullinen video, mutta ei siinä mitään. Kattellaan. Vittu ensi videossa. Katsotaan seuraavassa videossa ja katsellaan, että mitäs pyörää sitä laitetaan sitten ensi kaudelle vai laitetaanko talveksi toinen pyörä, kun tilanteet muuttuu ja tämmöttiin. Niin mikäs se, jos tykkäät katsoa, niin pistä likeä ja tämmöttiin kanava tillaukseen ja näin poispäin. Mut hyvä pyörä. Enskaa menee, Red Rossia menee, kaikki menee. Hyvä pyörä kaiken kaikkiaan. Et voi suositella tämmöstä kyseistä buildia kaikille ihan lämpimästi. Et hyvin rokkaa. Ei mitään, ensi video. Moro! Mikä elukka? Mitä vittu tuohon? Onko sotilasmuurahainen? Vai tulimurkku? Apelle vähän lisää viihettä katsottavaksi.